Very good morning. Oh, I'm sorry. Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. I was just thinking about the morning time that we are starting next week. But yes, it is here in Finland. It is still evening, and in some other parts of the world it is morning. So whomever it is there who has morning, so good morning for you. Ja todellakin ajattelin tässä ensi viikon jo näitä meidän mietiskelyjä, jotka tulevat olemaan sitten aamulla, mutta täällä Suomessa on kyllä ilta. And welcome again back. We have had a Christmas break, and now we will start to go ahead again in our Ask Project and the meditations. Ja toivotamme teidät taas jälleen tervetuloa takaisin tuon joulutauon jälkeen. Aloittelemme menemään tätä meidän Ask-projektiamme taas eteenpäin. So we have been reading about different triangles, and the triangle that we have been studying is the triangle around the Christ. Me olemme lukeneet erilaisista kolmioista, ja tämä viimeisin kolmio, jota olemme tutkailleet, on kolmio, joka on Kristuksen ympärillä. Maybe we could think about that before we can reorganize the etheric field, the etheric web, we have to start to respond to the soul. And that is like everything in our lives, when we start to make really the inner changes within us, everything is related to the soul. Voimme lähteä ajatuksesta, että ennen kuin eteristä kenttää voidaan ja verkostoa voidaan muuntaa, meidän tulee kyetä vastaamaan sieluimpulssiin ja sieluun. Ja kaikki liittyy sieluun, jos ajattelemme mitään sisäisiä muutoksia. And this understanding about how important a triangle work is in relationship with the soul demands now our concentration, jotta ymmärrämme kuinka suuresta asiasta on kysymys ja mitkä liittyvät todellakin sielun rakentumisiin, niin meidän kannattaa pohdiskella ja keskittäytyä tähän ajatukseen. The whole Antakarana building is about understanding the triple energies. Kun puhumme Antakaranan rakentumista, meidän tulee ymmärtää kolminkertaisesta energiajaosta. When we think about astrology, all these signs are related in triangles. Behind them are several triangular streams of energies. Behind the decanates there are different constellations which form the triangle, and so forth and so forth. Ja kun ajattelemme konstellaatioita, astrologiaa, kaikki on kolminkertaista. Ja voimme katsoa, merkit muodostavat kolmioita, ja merkkien dekanaattien takana on kolminaisia konstellaatioita ja niin edelleen. So now when we think about Christ himself and this triangle, what is around him, is a sure indication for us that the Christ has been and is able to respond to some very high energies. Otherwise, this triangle would not be formed around him. Ja nyt kun ajattelemme Kristusta, niin se on selkeä merkki siitä, että Kristus vastaa johonkin hyvin paljon korkeampaa, muuten tällaista kolminaisuutta hänen ympärillään ei olisi. So for us that is an amazing knowledge and information. Meille se on suuri ja ihmeellinen tieto. So let us now read again something about avatar of synthesis. Nyt luemme jotakin synteesin avatarasta. And let us make a note that these information that we are reading for you, they have been picked from different books. So there is not like one book where is a long story of this
great entities, but we have had to pick up them from different books. Ja huomioikaamme se, että nämä otteet, mitä luemme teille, ei tule yhdestä kirjasta, vaan näitä on kerätty sieltä sun täältä monista kirjoista. So we will read from the book Destiny of Nations, and then also only from Destiny of the Nations from page 140. Ja nyt luemme Synteesin avataarasta kansojen kohtalot kirjasta 140. Venus is esoterically recognized as that mysterious force which is a blend of love and knowledge, of intelligence and synthesis, and of understanding and brotherhood. Venus tunnetaan esoteerisesti tuona mysteerisenä voimana, joka on rakkauden, tiedon, älyn ja synteesin sekä ymmärryksen ja veljeyden sekoitus. Within the hierarchy itself, the two great messengers who have embodied the dual Venusian energy were the Buddha and the Christ. Itsessään hierarkiassa kaksi suurta lähettilästä, jotka ruumillistavat Venuksen energiaa, olivat Buddha ja Kristus. The messenger who will later come and express the Shambhala urge to synthesis, the hierarchical aspiration towards love, and the desire of humanity for intelligent activity, with combined power will gather all into himself. Lähettiläs, joka tulee myöhemmin ja ilmentää Shambhalan halua synteesiin, hierarkista pyrkimystä rakkauteen ja ihmiskunnan halua älykkääseen aktiivisuuteen, yhdistettyyn voimin omaa kaiken tämän itsessään. All these qualities will focus in him, plus another quality or divine principle of which the race of men as yet knows nothing, and for which there is as yet no name. Kaikki nämä ominaisuudet keskittyvät hänessä sekä eräs laatu tai jumalallinen prinsiippi, josta ihmiskunta ei vielä tiedä mitään ja jolle vielä ei ole nimeä. This is very interesting if we think about that we understand three qualities which are related to the divine, which is the intelligence aspect, love, and the will. And now there is coming a quality, a divine quality that we don't have even the name yet. Mielenkiintoista ajatella, että on tulossa jumalallinen laatu, josta me emme pysty edes ymmärtämään. Meillä ei ole edes nimeä, tämä laatu, joka on muuta kuin älykkyyttä, rakkautta ja voimaa tai tahtoa. He will be a great and potent avatar and is not along the line of our humanity at all. Hän tulee olemaan suuri ja voimakas avataara, eikä hän ole ollenkaan ihmiskuntamme linjasta. Well, here finishes this quotation from the Destiny of Nations, and well, what could that mean when we are able to, or the Christ is able to work with that kind of being that is not at all from the line of humanity? Minkälainen tämä olento sitten on, jonka kanssa Kristus pystyy tekemään yhteistyötä, mutta joka ei ole lainkaan ihmiskunnan linjasta? It's worth of us contemplating, even though we know that this great being is so high that we may not even understand, and maybe we cannot even recognize that if we could have had even a slightest, tiniest contact with that energy, that we obviously could not even recognize, but as a seed in our thoughts and thinking, we can know that this kind of great one is in the process of to come closer and to affect our evolutionary progress. On ihmeellistä ajatella, että vaikka me emme pystyisikään tunnistamaan ollenkaan, vaikka saisimme jonkun pienen hienon murusen siitä yhteydestä, niin ajatella, että tällainen olento on kuitenkin tulossa auttamaan ihmiskunnan kehitystä.
But now we will go into our meditation. Nyt siirrymme meidän mietiskelyymme. So let us start now by breathing white light few times. Aloittakaamme hengittelemällä valkoista valoa muutaman kerran. And then inaudibly sound Om 3 times. Ja lausuen samalla äänettömästi Om 3 kertaa. Now we will have a brief alignment and visualizing the triangle of light. Ja jatkamme virittäytymistä visualisoimalla valon kolmion, which is created between your soul, your head center and with master DK. Ja muodosta tämä valon kolmio oman pääkeskuksesi, sielusi ja mestari DK:n kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Ylläpidä tätä kolmiota tietoisesti ja vakaana through the power of the creative imagination, luovan mielikuvituksesi tahdosta. Now see this triangle of light as a solid triangle of light and not just as an outline. Ja näin nyt tuo täysinäisinä valon kolmina eikä pelkästään ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane. Visualisoi nyt kolmion kanta mentaalitasolla. Where Master DK works and where works also your soul. Jossa mestari DK työskentelee ja myöskin oma sielusi. And now see the lower point or apex touching the top of your head. Ja näen nyt alemman pisteen, eli kolmion kärjen koskettavan päälakeasi. And see pouring down via the triangle a stream of light. Ja näen nyt kolmion kärjen kautta laskeutua valon virtaus. Golden or light orange in color, kullan tai vaalean oranssin värisenä. See it flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. And when you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa. And bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja kylve, kuten kylpisit merien vesissä.
See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi, jokainen osa. Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light, wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Kunnes astut siihen valon, jossa tietoisuutesi herää, vapaana lihan kaaleista. The blessings of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssa oppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, kun olemme nyt saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head, ylläpidämme tietoisuuttamme vakaasti mielessämme, emmekä vain päässämme. Contact now the spiritual triplicity. Ota kontakti nyt henkiseen kolminaisuuteesi. Which is that which hovers over the square. Se on tuo, joka leijailee neljän yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja säteilee valon energia aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Focus now on your own triangle group or triangles group. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioryhmiisi. Start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsu nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep about 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Ja pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Visualize now the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tuo energia ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi nyt henkisen valon virta kolmion ja kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the nature of illumination ja tunnista nyt valaistumisen luonne. How it brings light into the square-like etheric field ja kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. Envision how your triangle and triangles every time become etherically more living when you contact with your triangle members. Näe kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. Link your triangle and triangles with a global network of golden triangles. Yhdistä mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaalisen verkostoon. Recognize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three great Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. And ponder on what this fact means to yourself and for your triangle work. Pohdiskele, kuinka tämä tosiasia ja mitä se tarkoittaa itsellesi ja sinun kolmiotyössäsi. Remembering how these great Buddhas can energize the triangle network for protective purposes. Muistaen kuinka aktiivisuuden Buddhat pystyvät energisoimaan kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. Attempt now to recognize this living connection with your triangles, with the network of global triangles, and with the three great Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan elävä yhteys kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen suuren aktiivisuuden Buddhan kanssa.
triangle work is related to the great work of invocation, the new coming science of invocation. Kolmiotyöskentely liittyy suureen tulevaan tieteen haaraan, eli invokaatioiden tieteeseen. Through your group members, the triangle members, let our spiritual invocation to be heard on high when we sound the great invocation. Ja anna nyt oman kolmioittesi kautta kuulua henkinen kutsumme korkeuksissa, kun lausumme suuren invokaation.
See the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe nyt kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren, elävän ja henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana. Of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoisella tasolla. We visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into the triangles. Visualisoimme ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa ja muuntaen sitä kolminaiseksi. And we attempt to see the Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrimme näkemään maan pyhänä planeettana ja ihmiskunnan vapautettuna. Let us say now Om 3 times ja lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen rakkaat ystävät. Let us sustain the circulation of love and light flowing through our triangles. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. So tomorrow we will continue with the work of preparing the coming of the Christ, ja huomenna jatkamme mietiskelyllä, jossa valmistelemme tietä Kristuksen tulolle. Thank you very much for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen kerran osallistumisestanne ja läsnäolostanne. Have a beautiful day or evening. Oikein kaunista iltaa kaikille. And namaste from Finland. Ja nyt namaste täältä etelästä.